Sehän oli kunnon karamellipommi. Nämä suklaapalat on todella herkullisia tässä ja ne on hyvän kokoisia. Ne on ikään kuin semmosia pikkunappeja, joiden sisällä on karamellia. Tässä on aivan todella hyvä suuntuntuma. Ihana kermanen jäätelö yhdistettynä rapsahtavaan suklaaseen toimii aina. Tää on ehkä aavistuksen liian makea mulle, mutta muuten ihan todella hyvä. Jatkoon. Mä en oikeastaan ole karamellin isoin fani, se ei ole ihan mun suosikkimaku, mutta tässä kun oli näitä suklaita, niin ne oli tosi hyviä ja ne kantaa aika pitkälle tätä. Joten jopa mun kaltaiselle tyypille, joka ei karamellista silleen välitä, niin tää oli oikeastaan aika hyvää. 7/10. Hyvä, ja voisin maustaa tätä uudelleen. 6/10. Karamelli ei ole mun suosikki, mutta tää oli hyvää.